Pitää aina naapuria morista. Ei. Oho, jäi tommoset hienot jäljet. No niin, kiva itse. Oi. Sitten tuossa on poliisikin. Ette ehkä näe, mutta täällä tulee lunta. Ja nyt haluaisin kysyä, että koska se vittu se kesäkin tulee. Olis meillä ihan mukavaa. No ihan tätä kohta, kun mä en näe ikinä hyvin, että tuleeko tuolta se joku mauto vai ei. Ei. Ei joutunut kukaan olla. Ei. Vittu. Älä lähettele pussi mua noin. Voi vittu. Oho. Ei vittu. Paljas ihoni. Ja 40 nopeus, niin ei oo mukavaa. Hoho. No niin, taas ihana keskiviikkoaamu. Ei tullut oikein ääntä aamulla, kun oli niin kurkku kipeä. Se vaan pahenemista ja teetä otin aamulla, ei se mitään tietenkään auttanut. Sitten otin väkeviä myntän. Pastille eikä nekään auttanut tietenkään. Pääsit juuri videolle. Jumala. Älä jänkä. Onko ränisee ja poliisee? Se on varmaan mäntä ja sitten myös, että tämä. Se on vähän... Jaa, se on takajarru, se on perusääni, mikä mulla tulee aina. Kuvaa kyllä. Ai, au. Ei tuu mitään. Hui kamala. Ei, vieläkin. Voi jumalauta. Jaa, vieläkin menee, voi jumalauta. Päätän kattoo peili. Ai jaa, se keuli vieläkin. Pitää pistää varatankille. Rupes hyytyy. Hyvin mä sillain niinku on tän bensan ajottanut, että nyt meni varatankille. Ei enää tullut oikein kaasua enää. Oi ai. Älä jos sanot toikin tulee tankkaan. Tulee se. Ootas tosta.
väliin meni vaan ainoat 5 euroa. Tankkasin 3 litraa, koska täyteenkään minä en tätä voi pistää, koska... No niin, tai en mä jaksa. Muutenkin tää kuluttaa niin vähän. Mä niinku 2 viikon aikana mä tankkaan tämän vaan kerran.